Joo. Joo, no mä oon ihan just tulossa. Joo. Oon ihan just. Joo. Just. Okei. Okay. Alright. Moi. Nikola tulee sitten ihan kohta. Vitsi, ihana vyö. Tuossa on tommonen rusetti ja kaikki. Ihana, mä ostan sen. Siis näähän on ollut fyysisesti todella rankat treenit, siis tätä showta varten. Olemme joutuneet tekemään elämästämme todella paljon kompromisseja ja joutuneet luopumaan asioista, jotka on meille tärkeitä tämän shown takia. Nikola on lopettanut ylensyömisen ja aloittanut dieetin. Totta. Kristal on ollut kuivilla lähes kuukauden. Ja Juhan luopui Jeesuksesta ja kokeili satanismia. Ihan mitä vain, hyvän shown puolesta. Show. Ai koko show vai? Koko show. No mutta onhan meillä ne spiikit. Ai niin. Otetaan jo. Joo. Holiday celebration coming together in every nation. Vähän motiveerista. Joo. Otetaanko toinen? Joo. On mulla muodot sen. Siis mehän tullaan ihan tosi loistavasti toimeen keskenämme. Myös se välillä naurataan täällä, että ihan hulvatonta, että ollaan niin rakastettu toisimme, että ollaan ihan kuin jotain lesboja kolmistaan. Mut siis se on tosi ällöttävää, koska en mä oo mikään lesbo. Mutta enkä mä oo mistään kimppakivastakaan kiinnostunut. Paitsi tietysti Mikko Leppilan, Meelastisen ja Jani Toivolan kanssa. Mulla on ihan hirveästi käynyt mieleen sipulirenkaita. Ei kellä oo sipulirenkaita mukana? Kalkkuna! Ei oo. Mä sit otan tätä kakkua lisää. Hei, sä laulat ton biisin ihan väärin. No mitään näistä laulua. Okei, sä hyräilet ton biisin ihan väärin. Mitä sen on väliä? Mitä sen on väliä? Niin. Luulet sitä Harmony Sisters vaan lallatti biisisiä väärin tai Donna Summer tai Supremes vaan hyräili biisejä. Luulet sä? Eihän toi biisi oo edes meidän showssa. Mitä sen on väliä? Jos hyräillään oikein. Noin. Noin, ihan sama käytiin. Kuka on käyttänyt kaikki mun mansikkahullikillot? Mulla on niin nälkä! Vittu mä tapan teille! Kristalan on ollut erittäin kiireinen. Siis erittäin kiireinen. On ollut meille siunaus, että hän on antanut meille aikaa tälle showlle muilta projekteiltaan. Nytkö hän on saanut levytyssopimuksen ja on. Ei, pistetään poikki. En mä voi. Otetaan uusiksi. No niin, poikki. Laulaja. Oi Jeesus.
tarvii taas tehdä se vatsahuuhtelu. Joo. No, tosta letku. Joo. Noin. Tosta. Laita tohon se suppila. Noin. Siis tää show on meille 3 todella tärkeä. Ja meillä on siis viesti koko maailmalle, että 3 diivaa voi ja pystyy tehdä shown yhdessä. Ja me pysytään ystävinä läpi tämän koettelemuksen. Ja näytetään koko maailmalle, että kuinka hyvin me tullaan toimeen keskenämme. Sanokoon juorulehdet mitä tahansa. Me vahvat naiset. Yhdessä. Onko poikki? Voiko mennä jo? Tiedä kenen jumalaa sunkin kädet on rukoillut. Vittu, sullakin oli hikiset kädet. Haise ihan kissan ruualle. No ei tuo roskiksessa ollut muuta! Mistä tässä nyt on kysymys? En ymmärrä. Hei. Onks kenelläkään auto? Mun pitäis... Et sä mut Martinlaaksoon. Tähän mennä akupunktioon sinne. Mä menen tuolta takaa. Tiedä kenen jumalaa sunkin kädet on rukoillut. Vittu, sulla onkin hikiset kädet. Haise ihan kissan hiekalle. On ollut meille siunaus, että hän on antanut aikaa meille ja tälle Herran Jumala. Tälle showlle sano Ses. Ihan oikeesti laulaja. On sulla muodot Venuksen. Yeah! It's a wrap! It's a tortilla wrap! It's a chicken wrap! Siis mä haluan naista käsistä pois.